Nyt tuli tappelu. Suuhun tuosta semmoista, mitä ei tarvitse saada. Häh? Saatan tuota Suuhun? Ei. Eikö musta jotakin tule? Tuo yksi on kyllä väsynyt vai se on vähän? Katsomaan sinä pitää, onhan kun täällä on siinä tämmönen... tämmöisiä teräviä, niin varmaan tämmöisiä viisaisia. Mikä se oli, joka oli tuolla? En minä tiedä. Se oli äsken tuolla. Onko se tuolla? Oli joo. 40 Cross Country tarjoavat uudelta ajamisen iloa. Siivosta vielä. Kai kyllä näkin on. Kesäkampanjaamme ja lähde Laitan tällä tähän kameraan. Mitä Sepe sanoi? Vähän. Mitä? Täällä hermona, kun tuli tänne. Kampiin ja rakkolahta lievittää kipua välittömästi suojahankaukselta ja pysyy paikallaan koko päivän. Sillä suosittaa naisia mikään ei pysäytä. Kampiin Unstoppable You. Tyviväri puuteilla hiuksina. Siipikyytiä. Saa tuosta niitä Eikä saa. Vai harmaat hiukset helposti. Kestää seuraavaan sappuapesuun saa. Wow. Hyvää arvotaan 3 päivässä. Nyt saa jäädä keskellä päivää ja sitten taas illasta. Lintukoiri.